Aina automiehet ruokaa aina autossa itse. Kyllä. Se on ensimmäinen sääntö. Menikö meissä? Mihinkäs me sitten lähdetään? No ei me kaivaa pitkälle. No ei. Penkki menee eteenpäin. Tästä missä Niin. Mersu on. Tuolla sen vanhan Mersumiehen tietää. Turvavyöt ei tarvitse laittaa kiinni. Ei tässä petskoja ole. Ai joo justi. Hetkinen. Missä tässä on Dale? Ihan alhaalla. Dale, ihan tuolla. Niin, ihan alas. Ei mitä nyt päästä sivulle päin. Ai näin? Niin. On jarru pohjassa. On. Noniin. Alaspäin vaan. Ihan alas. Ai näin? Niin se on se portaali. Ja sitten muuta kuin... Suoraan. Sitten suoraan vaan. Tää aivan kyytissä olla. Sinne päin vähän. Vielä. Siitä suoraan. Ottakaa sinne päin vaan. Hyvin meni, ottakaa vaan sinne päin. Ja nyt jarrutatte vähän. Vielä vähän enemmän jarru pohjaa. Nyt ratti tänne päin. Kaikki vaan. Vähän jarrua pois ja menee eteenpäin. Mä oon tässä kurvissa nyt kääntänyt tielle päin. Nyt pikkasen vedetään vasemmalle takaisin. Se tulee auto vastaan, pysähtykää hetkeksi. Se pakottaa. Se käy vetää, täällä ajaa Ami. Vaara vyöke. Hyvin, siitä vaan, antakaa mennä vaan niin. Just siitä niin. Antakaa auton rullata. Suoraan vaan, vähän teille vasemmalle. Vasemmalle. Antakaa mennä vaan, ei tarvitse jarrutella. Vasemmalle. Puoli kiekkoa vasemmalle, sitten niin. Niin puoli kiekkoa vasemmalle vaan. Ambulanssikuski on edessä. Ne on valmiiksi tilattu. Ja tästä tänne oikealle päin, antakaa mennä vaan. Nyt painakaa kaasua. Ollaanko me nyt sillä suoralla tiellä? Joo. Ei olla. Nyt painatte kaasua. Ei mun kikata tarvitse. Ei, tää vasta itse. Tää on. Vähän tänne oikealle päin, ihan pikkasen tulee. Ollaan keskellä tietä nyt. Te tunnette sen siitä, että ollaan niinku näitä uria pitkin niinku ajattu. Vähän vasemmalle. Oikealta tuleekin tästä seurata tuolla. Joo. Ei tässä mitään kiirettä. Eikä me vaan mennä tielle. Me ollaan tiellä. Ei muuta. Mä pelkään. Nyt pitää pikkuisen hiljin tähän. Amin kyyti. Painakaa jarrua vähän. Tää on tasaisesti Mä vaan. pelkään, kun tää Mäntyniemi neuvoo niin tänne päin. Tänne päin on tänne päin ja sinne päin ja sinne päin. Ylös ja alas niinku Timi edessäkin sanoo. Nyt tullaan risteykseen ja tulee autoja vastaan, niin vähän vie 20 metriä eteenpäin. Ai jaa niin pitkä. Niin, ei mitään paniikkia. No nyt pysähdytte hetkeksi ja se kääntyy tänne oikealle päin. Kummalle me mennään suoraan? Ei kun mennään oikealle. Nikolle päin, elikkä oikealle. Se tulee auto vastaan. Ollaanko me tuolla tiellä tuolla Isolle tielle. Ollaan. Pinsien tiellä? Joo. No niin, nyt lähtekää menemään. Puolitoista rinkiä kääntäkää rattia. Nyt on puolikas. Auto tulee vasemmalla. Vasemmalla tulee auto. Me pitää odottaa. Joo. Siellä tulee vielä pari. Katsotaan minkä mennään vaan, et menee. Vieläkin tulee. Mulla ei ole turvavyötä. Ei tarvi turveita kaaleilla. Tarvii pahalla. Ei tarvi. Ei se oikein saa muutenkaan ajaa, antakaa mennä. Antakaa mennä vaan, painakaa kaasua, niin mä tästä vähän helppoa sen verran. Painakaa kaasua vaan, tulee auto just, mutta painakaa kaasua, niin keritään alta pois. Hyvin menee, ja nyt suora tie. Nyt saatte vähän painaa kickdownia. Joo, hyvin menee. Nyt pitää ruveta hiljentää. Kääntää. Kohta kääntää. 50 metriä niin käännytään. Vähän vielä. Semmonen pehmonen hyvin jarrutus, antakaa mennä voi jäädä. Onko mä vilkun päällä? Ei vielä. Kyllä saatte laittaa. Nyt virkku päälle. Antakaa mennä 50 metriä vielä. Hienosti menee. Tuolla risteyksessä oleva Nyt. jäkkiä. Nyt käännytään sitten tästä, antakaa mennä eteenpäin vaan. Antakaa auto riikkua aina, ikinä ei saa pysähtyä, se on ensimmäinen sääntö. Tämmöstä just tämmöstä hyvää vauhtia, niin kato, tässä voi mennä ihan kevyesti.
Nostakaa kaavalle kättä tulee vastaan. Eikö? Kääntääkö me tästä nyt? Eikö suoraan mennään? Mennään nyt sen Peukkan talon ohitte. Ai me mennään niin pitkään. Joo. Ja onko Peukka asunut tässä? Lähetetään terveisiä, mutta kun ei tää mene nettiin. Miltä tää niinku tuntuu tää Mersu? Tää on 0,10 Mersu ja No, kuule, ajettu 1500 kilometriä. tää riippuu ihan mitä vaimo tykkää tästä. Joo. Sen pitää päästä vielä koeajamaan. No niin. Aivu, nyt pitää hidastaa, vaan tulee auto ja tulee iso risteys. Ja se on niin korkein. Antakaa mennä vielä vaan. Auto on vastas kahdella parkistossa. Se on pysähdys. Tämä pelkää vaan tämä yksi, kun ei tää oppinut tämmönen kaahailu. Ai. Sano milloin kääntää tätä virikkupannua. Ei tarvitse käyttää vilkkuja, mulla on kahaleita. Kyllä sitä muitakin. No mitä, eikä se on vilkku. Se on sen alempi, se on vilkku. Joo tää. Niin. Nyt oikealle. Nyt kaasu vaan pois ylös, eikä paineta jarrua yhtään. Niin. Antaa auto ryömiä. 20 metriä vie eteenpäin Ja oikealle. kun tää on 10 metriä. Nyt rupeatte kääntämään tänne oikealle. Kääntäkää vaan, kääntäkää vielä, kääntäkää. Hienosti menee. Ja sitten suoristetaan. Mersu pitää suoristaa aina takaisinpäin, se ei ole yliohjautuvaa. Se ei oo itsestään vaan. Ei. Ja siitä oli huono. Onko tää niinku paremman tuntunen kuin Volvo vai? No Volvolla en oo ajanut sillä lailla. Tää vähän puoltaa vissiin tänne oikealle päin. Voi olla vähän ilmaatiikkoja sillä Niin. kanssa. Onko meillä rohkasport? Mikä se on suomeksi? Niin, suora tie. Ei. Hirveet Tosi mutta. ässä. Tässä on niinku Tässä on semmonen ässä nyt. Just tullaan kohta tähän Myllyhan koulun kurviin. Mä oon ainakin eksynyt sitten, mä en tiedä missä te asutte. Mä tiedän. Myllyhan koululta. Tässä on liikenne ja kai sitten keskellä, että pitää aika semmonen suora linja. Ja antakaa mennä suoraan vaan. Saa painaa kaasua. Onko risteyksiä lähellä? No, mulla on risteysalueella ihan kohta. Ja liikenne jakaa. Mulla on Me semmonen, pitää oikealta katsoa, ettei tuu autoa. ei tuu mitään autoja silti vielä. Mulla on tässä asutusalueella. Täältä katso, saattaa yhtäkkiä joku hyökätä. Niin on. Tässä on aika. Ajattelen nyt tämmöisillä autollakin, niin ymmärrätkö ne, niin tupeksivat, tiedätkö sä, Nyt tulee risteys, kaasu ylös. Mulla on kokonaan kaasu. Joo, antakaa mennä sillä lailla pikkasen jarrulle jalkaa. Just sopivasti sillä lailla. Tulee Mersu vielä vastaan. Morjistakaa. Joo. Ja sitten mennään tänne oikealle päin. Vähän kääntää fronttaalta tänne päin. Antakaa mennä vaan. 100 metriä matkaa. Saa panna 40 mittari. On 30 nyt. Oltiin Sivan kohdassa justiin. Ja me ollaan siinä. Sitten jarrulle jalka. 50 minuutin päästä pitää pysähtyä. Mulla on jarrulla koko ajan jäljellä. Joo. Pysähtykää tähän näin. Tulee linja-auto sieltä. Antakaa mennä, se kääntyy. Vai näytäkö me pitää meidän kääntyä? Joo, oikealle päin. Napa vilkku. Kääntyy ihan tiukkaa vaan. Ei, kun sillä lailla loivasti. 30. Sillä ei mitenkään ajattelit, että niin 30 astetta on hyvä. Risteyksessä kun käännetään tie. Niin. Vähän oikealle päin, ei kun vasemmalle. Vasen. Hyvin menee. Nyt suoraan. Vasemmalle vaan vähän. Siellä on auto takana. Vasemmalle vaan. Auto on takana. Olkoon nyt auto, Nyt kyllä se pääsi käännetään ohi. tästä risteyksestä Kyösti. Joo, oikealle. Tästä oikealle. Jarrulle jalka. Kyösti auta. Älä sä sekaa kuskia. Oikealle, eteenpäin vaan. Ei ne oo kae, että täytyy sokien biisoja autoa. Käännetään tästä. Tää hyvä vauhti, antakaa pitäkää tää vauhti. Käännetään vaan oikealle päin. Nyt me ollaan teidän kotitiellä tässä. Uskaltaa ajaa semmoista 30. Siinä on sit se risteys, missä tulee Meidän pitää kääntyä oikealle sitten, eikä? Joo, Ja mutta vasemmalle. en minä tiedä. Oikealle sitten. Tää on se tie, mikä on niinku teidän kotitie. Elikkä talon edustan tie. Se missä olette kävellyt Karpan kanssa. Talon niinku näkyy. Jota on niinku suora mäki. Niin. Joo. Joo, nyt näin. Joo, heti saa painaa kaasua vähän. Siitä pitää ruveta pysähtymään. Ei Siinä on oo iso ambulanssia kuorma-auto. lähtenyt pois. Se on lähtenyt vetämään se ambulanssi. Oikealta seuraa, tuleeko autoja. Tässä on risteys. Joo, nyt käydään teidän pihaan tästä oikealle päin.
oikealle pihaan. Niin, nyt Joo. pysähtykää. No niin, ja sitten oikealle päin. Se on se ambulanssi tuolla. Joo. Se on valmiina. Siinä pidättäkää rattia vaan oikealle päin, oikealle, vähän enemmän oikealle. Antakaa mennä vaan. Mitä etuvetoa? Ei. Luistoista kato. Työ päällä. Painakaa kaasua vaan. Se lähtee. Me jäätiin kiinni. Ei mitään pakittaa vähän. Pakki päälle. Se oli B. Yksi taaksepäin. Siinä on pakki. Rattia vähän näin päin. Ja nyt menoksi. No hyvä. Ja nyt eteenpäin. Ja nyt hanaa. Hanaa vaan, niin päästään ylös kun on raaka ylämäki. Et mä oon aivan kyydissä. Noniin, hidastakaa vähän. Tästä menee Meillä on hyvin. kulmassa jo. Joo. tässä. Joo. Aika painako jarrua. Kotipihaan tultiin. Nyt pitää pysähtyä 3 metrin päästä. Stop. Nyt.